Henkilökorvaukset katsekulmissa. No Aapoler tässä terve. No moi, mitä mä voin sinulla avuksi? Mulla on ranteessa vammaa, tai se on jatkunut aika pitkään. Mä kaaduin sen päälle joskus tuossa 2022 vuoden keväällä. Mä olin koiran kanssa lenkillä ja lensin selälle ja sitten mulla se varmaan silloin tuli hiusmurtuma ja sen jälkeen mä oon skeitatessa ja muussa urheilulajassa sitä loukannut oikeastaan nyt 3 vuotta ja se ei jostain syystä nyt lähde paranee ollenkaan. Ja mä oon sen käynyt kuvaamassa joskus kuvaamassa se joskus vuosi sitten muistaakseni. Silloin siinä ei näkynyt murtumaa. Siitä ei otettu kylläkään magneettikuvia, mutta siinä on kyllä joku siinä on kyllä joku siinä on kyllä vialla, että mä en tiedä, että muutamalla tutulla kautta kaverillani on laitettu kortisonipiikkiä tommosiin rannevaivoihin ja osa on sanonut, että se on helpottanut. Mutta lähinnä sitä varmaan tarvitsisi ottaa magneettikuvat tai vähintään röntgenkuvat tai ainakin näyttää sitä luultavasti ortopedille. Mä oon tämän taskuturvan kautta tai tämän vakuutusyhtiön kautta toiminut nyt aikaisemmin vielä, että siinä oli aika monta vaihetta heti kun liityin tähän, että mitään vammoja, mutta sitten niin. Mutta joka tapauksessa nyt sitten tämmönen taas. Että... Joo, kyllä vaan. Voisit käydä katsoa asiaa vielä vähän tarkemmin, niin mä voisin tunnistaa sut. Oot sä semmoisessa paikassa, että pystyisit saada oman henkilötunnuksen ja kotiosoitteen? Joo. Jes, kiitos. Milloin tää vahinko sulle sattukaan ja onko siitä ilmoitettu meille silloin? Ei, siis se alun perin 2022, niin kuin tosiaan sanoin, niin kaaduin, kun olin koiran kanssa lenkillä niin jäällä, tai talvi oli, niin joka tapauksessa niin kaaduin siinä jäällä sitten ja sen jälkeen sitten skeitatessa tai rullalautallessa ja en muista onko se muissa jutussa sitten niin mennyt. Itse asiassa mä en ole ihan älyttömästi muita niin lajeja oikeastaan harrastanut. No joka tapauksessa niin se aina silloin tällöin, että se melkein systemaattisesti kerran viikossa menee uudestaan. Että mä kävin sitä omaa sairaalassa, silloin alun perin kun se meni, mä kävin sitä omaa sairaalassa muistaakseni itse asiassa ortopedille niin näyttämässä ja sen jälkeen mulla sitten taittu sormet oikeastaan tai käsi niin kesti aika kauan aikaa, että aina kun kaatui, niin joku sormi tai joku on sitten väärässä asennossa tai jotakin vastaavaa, mutta sitten mä sen sain jotenkin sitten säädettyä, että ei sitten tarvitse tehdä sillä tavalla enemmän voittoa, mutta sitten sen jälkeen se on sitten kerran kuukaudessa se sitten on aina niin mennyt huonommaksi. Sitten se kestää yleensä viikko tai pariko se niin paranee ja sitten sen jälkeen se menee yleensä sitten uudestaan. Vähänä kerran kuukausi. Nyt siinä oli 3 kuukauden jakso oli nyt sitten tossa, että mä skeittasin aika paljon vähemmän. Ja sit mä ajattelin, että, että nyt se tuntuu suht normaalilta, että se varmaan kestää jo ilman rannesuojaa, mutta sit se taas meni uudestaan. Ja nyt tuntuu, että viimeiset 2 kertaa kun se on mennyt, niin se on kipeämpi kuin aikaisemmin. Se on tosi vaikea tehdä perusjuttuja edes, että siellä on kyllä joku siellä on kyllä tosi kipeänä. Että... Niin, kyllä vaan. Mä katsoin täältä sun vakuutuksia läpi, niin sulla on tosiaan meillä toi tapaturman hoitoturva ja se on, oot ottanut sen tuolla 2023 vuonna, eli 21.3.2023. Eli jos oot kaatunut silloin 2022, niin sulla ei silloin olekaan ollut meillä vakuutusta voimassa, eli jos tää vakuutus on alkanut vasta tuosta maaliskuussa 2023 ja vahinko on silloin 2022. Ja tosiaan niin kun, vakuutusehtojen mukaan
siitä vahingosta. Eli se on niin senkin osalta sitten vanhentunut. Oliko niin, että sulle on sitten sen jälkeen kuitenkin sattunut, tämän 2-3 vuoden jälkeen esimerkiksi viime vuoden puolella, niin onko sulle sattunut mitään uusia tapaturmatilanteita, missä se ranne? Joo, siis kerran kuukausi mulle sattuu se tapaturma. Mulla on nyt ollut tänä vuonna, mulla on aina eri vuosina mulla on aina eri tapaturmat, että välillä mulla on, että pitää niin nilkkavammassa ja välillä on hermoissa ja välillä on mielenterveydessä ja välillä hampaissa ja milloin niin pitää olla missäkin. Yleensä ne ajanjakso kestää semmoisen vuoden 1,5 vuotta ja tänä vuonna on ollut sinänsä ikävä, että on ollut tuo ranne, mutta sitten mulla on salilla mennyt 3 kertaa selkä ja sitten niin pääisku ja myös mä löin päätä salilla sitten niin koko ajan eri paikkoihin, että sinänsä ikävä vuosi niin tällä hetkellä, että aina, että no milloin mitäkin pitää tehdä sitten, että mutta tietenkin varmaan erikoisosaaja tarvitsee joka alalla, mutta tänä vuonna näyttää olevan, että nuo vammat on tuossa niin selässä ja tuossa ranteessa. Joo, että jonkun verran sitten, tietenkin sekin on ikävästä, että myöskään niin ei haluttaisi olla niin potilaana joka niin suhteessa, että, ja myös, että jos joutuu menemään niin mielenterveysongelmiin, että sekin oli yhdessä vaiheessa, sitten se oli lähinnä noissa, kun mä olin noissa vuokrafirmoissa töissä, esimerkiksi Iisillä sun muulla, niin siellä esimerkiksi, että siellä tarvittiin terapeutit ja psykiatrit töitä, niin silloin yritettiin tehdä sitten niin mielenterveyspotilasta, että milloin mitäkin, mutta kun mä en itse sitten niin selvitän, kun mä jaksan olla koko ajan pelkästään niin potilana eri firmoille, että joku saa sitä rahaa sitten, niin nyt sitten tämä rannehomma nyt, kun tämä on jatkunut 3 vuotta, ja kun sen kerran kuukaudessa aina joutuu rikkomaan, niin jos siihen nyt pystyisi jos joku pystyisi sen asian kanssa auttaa, että sitä ei tarvitsisi kroonisesti niin rikkoa joka kuukausi, että mä itse näen sen tilanteen, että sen kyllä pystyisi varmasti, että siitä varmaan, niin kuin sanoin tuossa alussa jo, että siitä varmaan kannattaisi ottaa magneettikuvat ja sitten ehkä kortisonipiikkiä tutkia, että siellä ei ole mitään pieniä luita niin mennyt rikki tai että siellä, tai saa ainakin selvyys siihen, että onko siinä jotakin, niin kuin, että mikä siinä tavallaan mikä siinä niin kuin, tavallaan on vialla. Että, niin, kyllä vaan, joo. Mutta siis kyllä mä pystyn tietenkin niin itsekin, niin parantamaan, mutta ihan miten te haluatte, mutta sitten mä en myöskään halua, että mun pitää niin mennä sitten vakavampiin loukkaantumisiin, että sitä kautta sitten taas, että tarvitsee rahaa, niin se on vähän niin ja näin, että miten se nyt kannattaa sitten niin olla tässä yhteiskunnassa niin ongelmana. Niin, eli jotta mä pystyn niin kun, avaamaan tonne sun tapaturman hoitoturvaan vahinkoilmoituksen, niin pitäisi olla tiedossa tavallaan se, että milloin sulle se vahinko on sattunut tämän vakuutuksen voimassa ollessa ja sitten jos se on sattunut tässä vuoden sisällä. Eli kun sitten jos siitä vahingosta on yli vuosi kulunut, niin sitten se ei sitä vuotta, ei sitä vuottaa, että se hetkinen, mä voisin tästä nyt katsoa, eli se oli tuossa 27. päivä maaliskuuta. Oliko niinku tätä vuotta vai viime vuotta? Tätä vuotta. Niin, eli 27. maaliskuuta 2025, niin silloin kun sinulle sattunut sitten viimeisin vahinko siihen ranteeseen, ymmärsinkö mä oikein? Joo, otan mä tarkastan vielä, että se tonne. Joo, kun me voitais tosiaan avata tänne vahinko siitä tilanteesta, mutta tosiaan toi 2022 vuonna sattunut vahinko, niin ei niinku sitä vakuutuksen, koska se ei ole silloin ollut se vakuutus sulla voimassa. Niin 27. maaliskuuta tuo niin on viimeisen. Mä en tietenkään voi sitä niin sanoa, että onko sillä vaikutusta, että se on aikaisemmin niin mennyt vai että niin kuin mä sanoin, että mulla menee se lähestulkoon joka kuukausi, että mä joudun hyppäämään, kun mä skeittaan, niin mä joudun hyppäämään aina niin jokaisella kerralla, kun mä oon skeittamassa, niin mun pitää automaattisesti hypätä kerran ohi ja ottaa sille ranteelle se isku. Että se käy oikeastaan kerran niin joka kerta, kun mä menen skeittään, niin mun pitää se kerran tehdä se, että se ei voi mennä niin täydellisesti. Mutta siis, että niin se tavallaan, että mä haluaisin sen, että jos se pystyisi jollakin tavalla niin täällä nykyteknologialla ja
jollakin sen pystyisi niinku korjaamaan se asia, että se on henkisesti aika raskasta sille, että okei, että no pitääkö mun taas hypätä ohi tuosta niinku tuohon käden päälle, tai pitääkö mun aina kaatua tuohon käden päälle, että tavallaan, että se on sama asia, että jos joku niin pelaa vaikka jääkiekkoa tai jalkapalloa ja pitää kerran kuukaudessa pitää sitten rikkoa joku paikka, että vaikka jossakin syöksytilanteessa tämä jalkapallomaalivahti loukkaantuu kerran kuukaudessa, niin ei se jotenkin taita loppua aina siihen, niin se, tai mikä tahansa laji, niin se jotenkin se pitäisi se asia, niin kuin, se alkaa käydä henkisesti aika raskaaksi. Se niin oikeasti tavallaan se tilanne, missä se menee, niin se kyllä, sen ei, miten se sanoisi, se on, niin, no. Tietenkin missä tahansa nyt tietenkin voi käydä mitä tahansa. Missä tahansa voi käydä mitä tahansa, mutta mä nyt itse kuitenkin mietin sillä tavalla, että kaikki on niin mahdollista tehdä turvallisemmin ja vähemmillä vammoilla, mutta mä en tiedä, että monella ihmisellä saattaisi olla niin tarkoituksena se, että todistaa, että mä oon sitten väärässä se asiatusta, mutta mä nyt haluaisin olla myös niin esimerkki, että pitäisi sitten niin olla niin älytön määrä jotakin eri vammoja, mutta siis... Niin, kyllä vaan, joo. Ja mä voisin vielä varmistaa, että onko sanoit, että skeittaamisen yhteydessä sattunut nämä vahingot, niin onko se sulle niin ihan ammattiurheilu tai kilpaurheilu vai onko se ihan vapaa-ajan? No silläkään ei enää niin nykypäivänä sillä ei ole mitään merkitystä, mitä mä sanoisin, että onko se ammattiurheilua vai onko se harrastusta, tai sillä ei ole mitään merkitystä enää tässä vaiheessa. Että kyllä mä siis urheilen kyllä niin huipputasolla koko ajan. Mä teen koko ajan niin huipputasolla sitä. Niin, kyllä vaan. Sillä on vaan sen puolesta merkitystä, että tämä sun tapaturman hoitoturva ei ole niin voimassa täysikäisellä henkilöllä kilpaurheilussa tai ammattiurheilussa. Niin sen puolesta sillä on niin kuin merkitystä. Niin, no kyllä ammattiurheilussa tai kilpaurheilussa sattunut. Silloin mut siirrettiin, että se tavallaan, että kyllä mä niin ammatikseen sitä on tehnyt, mutta sitten kun yhteiskunta ei hyväksynyt sitä, että se olisi ammattiurheilua, niin sitten mut siirrettiin niin tähän vapaa-ajan ja just niin vakuutusyhtiö vaihtui sun muut, että no se on sitten tämmöistä vapaa-ajan höntsäilyä. Mutta mä voin sille mitään, että vaikka yhteiskunta sanoo, että se ei ole urheilua, niin sitten mä kuitenkin urheilin, että jos mä en vaan saa olla oma itteni, niin eihän mä sille asialle silloin voi niin yhtään mitään. Mutta siis, että miten mä nyt sanoisin, vapaa-ajan, niin kuin, tai en tiedä, onko se vapaa-aikaa vai mitä se on, mutta siis, että harjoitellessa se kuitenkin meni, että ei se kisoissa kuitenkaan tai missään urheilutapahtumassa niin mennyt. Niin, kyllä vaan. No oliko se niinku tämmöiseen niinku kilpaurheiluun tähtäävää, ammattiurheiluun tähtäävää harjoittelua vai oliko ihan niinku höntsätouhuja? No, niin kuin mä sanon, että kun mä en saa olla oma itteni, niin en mä voi tähdätä, ei mulla ole oikeutta tähdätä mihinkään mun lajissa. Ei mulla ole oikeutta niin pyrkiä siinä yhtään mihinkään tai tulla siinä yhtään miksikään. Niin mä teen vaan sitä, kun se on mun elämä. Ei mulla ole muuta syytä tehdä sitä. Tai sille, että niin. Mä vaan yritän olla oma itteni. Joo, eli sulla ei ole siinä mitään niin kuin, ei tarvii olla mitään lisenssiä, pelipassia tai mitään vastuuvapauslausekkeen allekirjoittamista. No silloin, no ei no te taas niin muokkaatte totuuksia, mutta siis se, että jos mä menen esimerkiksi kisoihin, niin siellähän niin allekirjoitetaan niin sopimukset eri kisoissa tai tapahtumissa, mutta eihän mä nyt tietenkään, jos mä treenaan, niin eihän mä siinä silloin niin kirjoita mitään. Tietenkin se on eri asia, jos mulla olisi joku sponsori, joka maksaa joka maksaa sen vakuutuksen tai joku vastaavat, niin sittenhän se olisi täysin se olisi täysin eri asia, mutta niin kuin mä sanoin, että mä en vaan niin siis mun elämäntarkoitus on vaan se, että mä en saa olla oma itseni, niin mä sanoin, mitään merkitystä, miksi te mut tulkitte. Jos te tulkitte sen, että se on aikaisemmin tulkittu, niin kuin, että mä oon ollut kuitenkin niin semmoisen, mun taso on merkattu käytännössä niin semmoisen huumeiden sekakäyttäjän niin tasoksi, että semmoiseksi niin yhteiskunta halusi sen tehdä tai yritti sitä tehdä. Niin mä oon joutunut elämään niin semmoista elämää koko elämäni ja mä en ole koskaan käyttänyt mitään päihteitä tai huumeita, niin sitten se taso niin laski siinä, että se, että alatte säätää, että minkälaista se on. Niin ei mulla ole siinä mitään
mitään muuta sanottavaa tuohon, että mä yritän vaan niin olla oma itseni ja urheilla ja harrastaa mun niin lajiani. Ei mulla, mä vastasin sulle suoraan sen. Mä yritän vaan olla oma itseni, harrastaa mun lajia ja urheilla. En mitään muuta, kehittyä mun omassa lajissani. Sitten jos on kisoja, niin mä käyn niissä kisoissa. Joo, kyllä vaan. Mutta lähinnä ymmärrän hyvin mitä tarkoitat, mutta lähinnä mietin sitä, että onko kyseessä tämmöinen niin kun sanoit, että käyt kuitenkin kisoissa, missä tarvii tämä vastuunvapauslauseke allekirjoittaa, niin oliko kyseessä, kun tämä tilanne sulle sattui tuossa maaliskuussa? Mä kaaduin ensinnäkin, se tilanne alkoi sillä, että tilanne alkoi siitä, että oli liukasta. Sitten sen jälkeen ollaan kehitetty luistimet, että on ollut nopeampaa niin liikkua. No mulla ei silloin ollut luistimia jalassa, kun mä olin koiran kanssa lenkillä, silloin korona-alkuvaiheessa. Niin mä kaaduin, kun mä olin koiran kanssa lenkillä liukkaalla selälleni, koska oli jäätä, koska se aika oli silloin talvi ja liukkaus. Ja sen jälkeen on kehitetty luistimet, millä sitten liikuttiin niin etappeja jostakin, että se oli hyvä keksintö silloin aikana. Sitten on kehitetty esimerkiksi jääkiekkoa sun muuta. Sitten joku luistelee, skeittauskin on yhdenlaista luistelua, niin se nimikin, niin että se on niin käytännössä sitä niin liukastellaan. Niin sekin tavallaan niin tulee sitä samasta, mutta eihän siitä tule mitään, niin sitten jos niin ihmiset lähtee kilpailuistelemaan, niin että jos tästä nyt joku yrittää niin vaikka lähteä Britanniaan tai jonnekin luistelemaan tai jonnekin Alaskaan tai minne tahansa, niin mutta joka tapauksessa, mä en nyt jaksa mennä taas niin noin pitkälle sinne, että mikä on sitten urheilua ja mikä ei ole urheilua, mutta joka tapauksessa niin se alun perin meni siinä, että mä kaaduin, kun mä olin koiran kanssa lenkillä ja lensin selälleni, koska oli liukasta ja koska oli jäätä ja koska mulla ei ollut silloin luistimet tai nastakengät jalassa. Eli käytännössä mä asuin niin semmoisella alueella, missä oli vaarallista ja vaikeaa asua olosuhteiden takia. Niin että Suomessa on ollut vaikeaa, kun on ollut kylmä. Tämä on tämmöinen vaikea niin rakentaa, kun on kylmä. Vaikea niin saada ruokaa. Tai tehdä niin ennen aikaa ollut vaikea, niin täällä on ollut vaikea ylipäätään niin asua, koska on ollut kylmä. Kyllä vaan, joo. Mutta mä en jaksa niin alkaa noin pitkälle. Mä yritän nyt kuitenkin vaan niin urheilla tässä. Et mä nyt yritän niin hoitaa tuon mun vamman vaan saa siellä oikeaa niin hoitoa. Eli käytännössä se tilanne on nyt se, että sitä tarvitsisi ottaa luultavasti magneettikuva. Sen ortopedin pitäisi katsoa ja tutkia, että onko siellä joku pieni luurikki vai onko se jostakin jänteestä, jostakin hermosta. Sitä mä pystyn, niin vaikka mä aika taitavasti pystyn tutkimaan omaa niin kroppaani, niin tuommoista asiaa niin mä en niin ilman ulkopuolisen niin ammattilaisen apua pystyn niin täysin niin tulkitsemaan. Mutta sen verran mä itse niin tajuan lääketieteestä, että tuo vamma on semmoinen, mikä vaatii luultavasti magneettikuvat, ortopedin arvioon ja luultavasti että jos sitä, ja sen verran mitä mä oon kuullut niin muilta ihmisiltä, että luultavasti joku kortisonipiikki pystyisi siihen vaikuttamaan ja plus se, että siihen varmasti niin jonkunnäköinen niin rannetuki tai joku, millä sen pystyisi, niin mikä ei häiritsisi kauna sen niin lajin tekemistä tai vaikka mun käsillä tehtävää työtä tai mitä tahansa, niin mun mielestä tuossa niin se hoito, mitä siihen niin tarvitsisi. Mulle ei ole sillä mitään niin merkitystä, että aletaan puhumaan, että onko skeittausurheilua vai tehdäänkö sitä taas pelkästään vaan. Mä katsoin koko korona-ajan, kun mun esimerkiksi kaverit tai uudet sukupolvet, kun niitä käytettiin hyväksi ja ne joutuu niin mitään ihmeellistä. Yksikin kaveri, niin se laitettiin niin droppaamaan semmoista 2-metrisestä tai 3-metrisestä kaaresta semmoisella 2 metrin laudalla. Että hän kuitenkin oli Suomen lahjakkaimpia niin skeittaajia. Niin sitten niin pilataan se niin tahallaan jollakin aivan ihme niin pelleilyllä. Koko ajan niin sapotoidaan sitä niin systemaattisesti sitä lajia niin koko ajan. Niin erittäin rasistista toimintaa. Niin mä en jaksa niin minkäännäköistä pelleilyä ton asian niin tiimolta. Eikä mulla, niin kuin mä sanoin, että kun mä nyt liityn tähän niin uuteen vakuutusfirmaan, niin mun piti nyt joku vamma niin tässäkin olla niin jokaisessa työpaikassa ja missä tahansa, mihin mä menenkin, kun aina on suunniteltu potilaaksi pelkästään. Niin nyt mä oon nyt tämän vamman kanssa, niin mulla nyt on ihan sama se, että korvaatteko te sen vai ettekö te sen korvaa. Mutta mä vaan niin sanon, että mikä vamma mulla on, minkälaista hoitoa mä niin toivoisin saavani. Ja se on ihan teidän päätettävissä, että haluatte se. Viimeiskö mä soitin vammasta, mä en muista oliko se teidän, vai oliko se vielä silloin ton omasairaalan kautta ja Pohjolan kautta, mutta mulla meni takareisi skeitatessa. Se meni niin todella pahasti, että mun koko jalka ei niin liikkunut juurikaan niin mihinkään. Ja mä olin todella silleen, urheilu on mulle kuitenkin niin todella suuri osa elämää ja se vaikutti kaikki mun, niin mä en pystynyt edes liikkumaan sen jalan kanssa mihinkään. Siis se koko jalka ei liikkunut yhtään mihinkään. Ja mä kävin silloin Pihlajalinnassa lääkärissä, jokereiden urheilulääkärillä silloin. Ja mä kysyin häneltä siihen, että
ja miten, ja siitä otettiin niin magneettikuvat. Ja magneettikuvissa sanottiin, että kyllä se on niin revähtänyt, mutta siellä ei ole katkenut mitään niin jännettä. Ja sen jälkeen mä olin, että okei, että mä oon aika monta vammaa niin joutunut itse jollain tavalla niin hoitamaan. Ja koska mä ei vaan haluttu auttaa pelkästään rasismista mun lajia kohtaan. Niin sitten mä kysyin, että no mä voisin nyt niin fysioterapeutin, että hoidetaan se nyt sitten niin sille fysioterapialla niin kuntoon. Niin sitten siltä vakuutusyhtiöstä tuli päätös, että jos ei kipsata tai leikata, niin ei tarvitse fysioterapiaa. Ja mun jalka oli semmoisessa kunnossa, että mä en pystynyt, mä en saanut sen painoa yhtään. Eikä sillä pystynyt niin edes astumaan, eikä sillä pystynyt tekemään mitään. Niin mun mielestä sekin oli niin järjetön päätös, että tämmöinen vamma ei tarvitse niin fysioterapiaa tai kuntoutusta. Sitten mä kuntoutin sitä yksin niin yli vuoden. Niin mä kehitän sitten yksin tähän niin fysioterapian tähän hommaan. Niin, sitten mä aloitin siitä, sitten mä aloitin, että että vähän venytyksiä sun muuta. Sitten mulla oli yksi tuttu, joka oli Mehiläisessä fysioterapeuttina, niin mä siltä kysyin vähän siihen neuvoa, että hei, että olisiko joku liike, mikä voisi siihen, joka voisi siihen auttaa. Mutta en mä nyt kehata ketään kaveria, joka on fysioterapeutti, niin ilmaiseksi myöskään käyttää. Niin sitten mä en mä kehtaa sen enempää, että mä otan vain yhden liikkeen, sitten mä itse parannan sen. Ja samalla tavalla mä oon kaikki mun nilkkavammat ja mitä tahansa vammoja ollut, mielenterveysongelmat ja kaikki muutkin. Ja että jos ei ole antaa oikeaa apua, niin mun kannattaa ottaa sitä apua vastaan. Että jos se apu ei oikeasti auta millään tavalla. Sama koskee onko se sitten mielenterveydestä tai kehon terveydestä vai mistä tahansa terveydestä, niin onhan se järjetöntä, jos se hoito on huono tai heikon tason tilannetta. Ei se on pelkästään hyväksikäyttöä siinä vaiheessa. Juurikin näin, mutta hei, avataanko tähän vahinkoon liittyen tänne tämä vahinkoilmoitus, niin päästään sitten eteenpäin, niin pystytkö vielä kertoa, että miten tämä tilanne sattui sulle silloin maaliskuussa, kun kerroit, että 27.3. sulle siellä skeittaamisen yhteydessä sattui siihen ranteeseen, niin oliko siinä kaatumisesta kyse vai minkälaisesta tilanteesta olikaan kyse? No siis tilanne oli se, että sen skeittauksen piti saada näyttää vaaralliselta, että mä oikeasti kaaduin koiran kanssa kävellessä, koska oli jäätä ja liukasta, mutta sen jälkeen se ei että ei. Ja sen jälkeen nyt sitten piti vaan skeitaessa kaatua kerran kuukaudessa niin kauan, että mä no nyt ollaan tässä tilanteessa, mutta siis kaaduin ihan normaalisti skeitatessa. Tai en edes kaatunut, otin vaan sillä ranteella vastaan, mutta mä en osaa ottaa sillä oikein vastaan. Mä en tiedä, se ei ole kauhean monimutkaista, jos mä oikeasti mietin, että jos ottaa vastaan joku. Ihan sama homma, että jos sanoo, että joku pituushyppää pituutta ja sillä murtuu jalka joka kerta, se hyppää pituutta tai seiväs hyppää lentää aina. Joka tapauksessa niin se vaan, mä en vaan sano ottaa sille oikein alas. Joo, kyllä vaan. Sattuko siinä jotain poikkeuksellista vai oliko kyseessä ihan tavallaan lajille tyypillinen juttu, liike, se, että ottaa kädellä vastaan? No siis mä tein jotakin ihan semmoista ihan perusjuttua, mikä käytännössä pitäisi mennä ihan jokaisella yrityksellä päälle. Että se on ihan semmoinen todella perusjuttu ja sitten se meni huonosti. No siis mulla oli aika monta vuotta siinä sitten taas sitä silloin se on semmoista, että kaikki menee. Silloin kun kaikki menee, niin sitten se on pelkästään, että mikään ei onnistu, että ei ole semmoista työrauhaa siinä omassa tekemisessä tai ei ole minkäännäköistä mikä se sana on, työrauhaa tai että kyllä mä itse kuitenkin pyrin aina kun mä harrastan tai teen mitä tahansa, niin pyrin tekemään kaiken mahdollisimman turvallisesti ja järkevästi. Kyllä. Mutta siis en mä sitä nyt sen enempää voi Niin, kyllä vaan. Mutta niin. Lähinnä tarvitsisin vielä hieman tarkennusta siihen, että tapahtuiko siinä, kun otit just kädellä vastaan siinä skeitatessa, niin sattuiko siinä jotain poikkeavaa vai onko kyseessä ihan tavallaan tämmöinen tyypillinen lajille ominainen juttu? Vai sattuiko siinä jotain, että sä olet esimerkiksi jotenkin vääntynyt tai muuta? Oliko siinä semmoista tilannetta? Ei se ollut tyypillinen tilanne millään tavalla sillä. Ei se ole tyypillistä hypätä ohi sitä. Niin kuin mä sanoin, että se oli. No miten mä voisin selittää? Mitä sä haluat, että mä sanon? Niin lähinnä just tarkennusta siihen,
Niin, no skeitatessa sitten harjoitellessa. Mutta miten tavallaan se ranteen kipu sinulla alkoi, mikä siihen johti, mikä se tilanne oli siinä taustalla? En valitettavasti pääse ilman vahinkokuvausta avaamaan tätä vahinkoa tänne meille. Se osui niin just se osui maahan se ranne. Joo. Otin rantella vastaan. Joo, kyllä vaan. Ja oliko kyseessä oikea vai vasen ranne? Vasen. Joo, ja oliko se vasen ranne just se, mikä silloin aikaisemminkin on sulla ottanut osumaan silloin 2022 koiralenkelä kaatuessa ja sitten sen jälkeenkin? Joo. Joo, eli samasta ranteesta on kyse. Kyllä vaan. Hei, sain näillä tiedoilla tänne meille avattua tämän vahinkoilmoituksen, eli se on täällä auki. Ja meidän korvauskäytännön mukaan, mikäli hakeudut lääkärin hoitoon, niin se käynti tulisi maksaa ensiksi itse ja sitten voi hakea meiltä takautuvasti korvausta. Ja tästä sun tapaturman hoitoturvasta ei korvata mitään sairaus- tai rasitusperäisiä tiloja, vaan ainoastaan sitten sen tapaturman aiheuttamia hoitokuluja. Ja miksi se pitää ensin maksaa itse? Mulla ei tällä hetkellä ole rahaa kyllä niin missään tapauksessa maksaa itse sitä. Mulla ei ole aika huono tilanne niin kohdalla. Sä voit myös hyödyntää, jos haluat käydä tuolla Pihlaja-linnassa ja sinulla on meillä se taskuturvasovellus käytössä, niin pystyt sieltä hyödyntämään tapaturman ensikäynnin suorakorvauskorttia, niin sitä voi myös hyödyntää. Jos sitä näyttää siellä Pihlaja-linnassa vastaanotolla, niin sitten se lasku ohjautuu tänne meille. Mutta sitten tosiaan se käy ainoastaan sillä ensikäynnillä. Sitten jos tulee jatkokäyntejä, niin sitten ne tulisi tosissaan maksaa ensiksi itse ja sitten hakea mulla on käynyt, kun tää alkoi tavallaan alusta, että kun mä joutun korona-aikana aloittaa mun nuoruuden muutenkin ja niin mun skeittihomma niin oikeastaan uudestaan alusta, niin mä voin sanoa suoraan, miten siinä viimeksi meni, että mulla meni tuossa Diakonia-laitoksen portaissa meni polvi 2010, sitten mulla leikattiin vasen polvi ja selkeä se, mä en edes tiedä mikä on fysioterapia. Joo. Ja mun toisella kaverilla leikattiin kanssa yhtä aikaa se polvi, että se on jo silloin se systemaattisesti lajin alasajo oli jo alkanut silloin aika paljon sitä aikaisemmin jo, että se oli jo kielletty niin tosi paljon sitä niin aikaisemmin. Niin sitten siinä kävi sillä tavalla, että sitten kun toisen kerran kun se leikattiin, se jalka, kun se ei tullut sitten kuntoon, että siihen olisi varmaan kunnon fysioterapia ja kohdella käytännössä urheilijaa sen vamman suhteen. Niin sitten kuitenkin mä olin silloin vähän parikymppinen, että hän pitäisi tajuta, miten ne kuntouttaa oikein sun muuta ja että kaikki tajuaa se asian. Niin sitten joka tapauksessa niin sen jälkeen kun se leikattiin uudestaan, niin mä menin sitten tuohon Kampin terveystalolle ja mulla annettiin ensin lääkkeet naamaa. Laitettiin makoleen siihen sängylle vielä leikkauksia ja sitten siinä niiden lääkkeiden jälkeen ja siinä vaiheessa kun makoillaan sen sängyssä, niin sitten kerrotaan, että hei, että vakuutusyhtiöstä ei ole vielä tullut päätöstä, että maksusitoumusta tuohon toiseen leikkaukseen. Okei. No sitten ne kysyivät, että no miten tässä nyt tehdään, että leikataanko tätä vai ei. Mä voisin soittaa vielä mun vanhemmille tässä vaiheessa, että leikataanko se vai ei. Niin sitten siinä kävi silleen, että se vakuutusyhtiö ei sitten maksanut sitä toista leikkausta ja se jouttiin sitten itse maksamaan. Ja se tosiaan kerrotti siinä vaiheessa, kun on siinä melkein leikkaussalissa, että tavallaan siinäkin olisi ehkä voinut vähän aikaisemmin sanoa, että... Kyllä, vaan ehdottomasti ymmärrän hyvin, mutta tosiaan pystyt siinä ensikäynnillä hyödyntämään sitä tapaturman ensikäynnin suorakorvauskorttia, mikä löytyy sieltä taskuturvasovelluksesta. No, kyllä tuo kuulostaa siltä, että ei tuo hoitopolku katkee heti, että ei mulla mitään järkeä, että kyllä mun pitää taas mennä köyhempään ja mennä julkiselle, että eihän mulla mitään järkeä. Mä soitin jostakin aikaisemminkin teille jostakin vammasta ja se viimeksikin se ei jotenkin onnistunut se, että se pitää itse sitten maksaa. Ja niin kuin mä sanoin, että mulla on rahallisesti aika heikko tilanne tällä hetkellä. Tietenkin jos mä tienaisin enemmän rahaa, niin ei mulla sitten olisi mitään ongelmaa, että kyllähän sitä sitten ihan mielelläni maksaisi, mutta ei mulla tällä hetkellä ole rahaa siitä maksaa. Mutta siis kyllähän se skeittauksen tietenkin saa ajettua sillä tavalla monen muunkin urheilulaji, että
niin kuin, että sitten tuolla on ihmisiä kävelee kadulla, että ne kävelee huonosti ja ei saa apua. Ja, että sitä mä oon niin yrittänyt sanoa ihmisille niin 4 tai 5 vuotta, mutta sitten kai, että kai ne tarvitsee sitten ihmisiä, ketkä niin linkuttaa tuolla, että niitä ei voi sitten leikata niin oikein ja järkevästi. Ja, niin kuin, että... Niin, aivan. No ei mun mielestä se niin. Niin. Tuleeko sulla tähän vahinkoasiaan liittyen vielä jotain mieleen, missä mä pystyisin olemaan avuksi vai mennäänkö sitten näillä eteenpäin? Ai eteenpäin? Niin, tuleeko vielä tähän ranteen vahinkoasiaan liittyen jotain kysyttävää mieleen, missä mä pystyisin olemaan avuksi? No kyllä tavallaan se, että millä tavalla tällainen kun soittaa niin kuin vakuutusyhtiöön ja tavallaan, että niin kuin mä sanoin, että mun oma arvio tästä ranteesta on, että mun pitäisi nähdä niin kuin ortopedi ja ortopedin pitäisi antaa magneettikuvaan aika. Sen jälkeen pitäisi nähdä uudestaan ortopedi ja sen jälkeen saa siihen niin hoito-ohjeet ja ehkä se kortisonipiikki. Ja tavallaan edesauttaa, että mä pystyn jatkamaan mun niin urheilua ja työuraa. Niin tuo on tavallaan se mun oma näkemys on tästä, että jos sä voit sen verran auttaa, että kerrot mulle, että mikä sun näkemys siitä tilanteesta. Joo, eli tosiaan meidän korvauskäytännön mukaan sillä ensikäynnillä, kun hakeudut ensimmäisen kerran lääkärihoitoon tämän vahingon tiimoilta, niin sä pystyt hyödyntämään sitä taskuturvan ensikäynnin suorakorvauskorttia. Ja siinä tapauksessa se lasku ohjautuu tänne meille ja sitä voit hyödyntää Pihlajalinnassa. Ja sitten jos lääkäri siihen suosittelee magneettitutkimusta, niin siihen pystyy hakemaan meiltä maksusitoumusta. Eli ihan esimerkiksi Pihlajalinnassa Terveystalot Mehiläisestä ja Aavasta lääkäri pystyy lähettämään sen maksusitoumuspyynnön suoraan tänne meille. Ja tosiaan muihin yksittäisiin lääkärikäynteihin ei sitten maksusitoumuksia pystytä käsittelemään, niin niiden osalta sitten se käynti tulisi maksaa ensiksi itse, niin voi hakea meiltä takautuvasti korvausta. Sori, mä nyt ihan täysin niin ymmärrä sitä. Siis jos mä menisin niin Pihlajalinnaan, niin se ensimmäinen käynti, niin se, mutta enkä mä vois saada niin sitä tavallaan, pystynkö mä mennä sinne, että mun ei tarvitse niin säätää siellä mitään, vai miten, niin kuin, että voinko mä mennä siihen ensikäynnille jollakin tuon sovelluksen avulla, tai että mun pitää mennä aina ajassa niin taaksepäin, että mulla oli aikaisemmin niin kaikki Mehiläisen sovellukset, mulla on oma sairaalan sovellukset, mulla on Terveystalon sovellukset, mulla on Maisan sovellukset, mulla on kaikki niin sovellukset mun niin puhelimessa. Niin mun pitää aina mennä, niin kuin, mun pitää ja Pohjola ja niin kuin, milloin niin mitäkin sovelluksia, milloin mitäkin terveyssovelluksia. Niin jos mun pitää aina mennä niin ajassa kehityksessä niin taaksepäin, niin sitten kun mä en saa niin tajuta sitä, olla siinä niin omassa ajassani, niin nyt mä elän melkein niin eläkeläinen, että mä en tajua sitten niin yhtään mitään. Että mä en nytkään niin tajua sun, niin mitä hoitoa sä yrität mulle niin antaa. Että mä en ymmärrä sitä, että mulle se on niin loogista sillä tavalla, että mä menen siihen sovellukseen. Ja okei, että sä saat ensimmäisen kerran niin mennä sinne lääkärille tai ortopedille tai näyttää sitä sun niin rannetta ilmaiseksi. Sitten mä oon että okei, mä varaan tästä sen niin ajan. Sitten mä menen sinne, käyn siinä, sitten sen jälkeen siellä lääkäri sanoo, että pitäisi ottaa magneettikuvat tai jotakin vastaavaa. Sitten sen jälkeen sieltä sairaalasta ohjataan, että he lähettää sen selvityksen tai maksupyynnön teille. Ja sen jälkeen se tulee mulle viesti, mutta mä nyt niin pystyn miettimään, että se on jo keskeytynyt nytten se mun niin koko hoitoon pääsy. Samaten niin se keskeytyy ennen kuin mä edes pääsen mihinkään. Niin, no valitettavasti tämä on meidän korvauskäytäntö, että ainoastaan että yksittäisiin lääkärikäynteihin ei pystytä niitä maksusitoumuksia käsittelemään. Eli siihen ensikäyntiin pystyt käyttämään sitä tapaturman ensikäynnin suorakorvauskorttia. Sitten jos lääkäri suosittelee esimerkiksi magneettitutkimusta, niin siihen pystyy hakemaan sitä maksusitoumusta meiltä ja sitten jatkokäynteihin. En mä taaskaan ymmärrä. Mä en nyt taas ymmärrä niin yhtään mitään. Mä en tiedä, miksi mä en pysty ymmärtämään tätä nyt. Että... Niin, eli tosiaan, jos sinulla on käytössä, niin onko sulla käytössä se meidän taskuturvasovellus? On käytössä taskuturvasovellus ja varmaan kaikkien yksityisten sairaaloiden sovellukset. Kyllä vaan, eli sieltä löytyy semmoinen taskuturvan ensikäynnin suorakorvauskortti. Ja sitä pystyt käyttämään siinä lääkärin ensikäynnillä ja sitten se lasku ohjautuu tänne meille suoraan. Ja sitten jos lääkäri suosittelee sinulle esimerkiksi
no, mulla oli taas kaikki niin täysin, meni kaikki päin mäntyä suoraan, mutta siis että, niin, mutta siis että, hetkinen. Elikkä. Pystykö mä menemään sinne paikan päälle ja näyttää jotakin tätä vaikka mun tapaturmavakuutuskorttia tältä sovelluksesta vai pitääkö mun varata se täältä erikseen se aika vai miten? Mä en taas tajua niin, että... Joo, sun pitää itse varata se aika sinne hoitolaitokseen, eli sitä me ei pysty täällä päässä tekemään, niin varaat itse sitten ajan sinne hoitolaitokseen, että pystyt käyttämään siellä käynnillä sitä tapaturman ensikäynnin suorakorvauskohtia. Nämä on jotenkin järjettömiä nämä niin systeemit, että mä en ymmärrä, että miten mä en mukaan niin osaa käyttää mitään teidän niin sovelluksia tai pysty käyttämään mitään, niin, että eikö tämä pitäisi olla helpottaa mun elämää eikä niin jumittaa. Mä en ymmärrä, että mä en nyttenkään edelleenkään, mä en pysty edes miettimään, että miten mä haen sitä hoitoa niin tällä hetkellä. Se on jotenkin käsittämätöntä itselleni. Että mun mielestä se pitäisi, kun mä soitan sulle, niin se pitäisi onnistua niin jollakin tavalla. Tai jos mä menen sovellukseen, niin sen pitäisi onnistua jollakin tavalla. Mutta se ei onnistu niin millään. Se ei onnistu millään tavalla. Joo, no valitettavasti mä en pysty sun puolesta varaamaan sitä lääkärikäyntiä, niin se sun pitäisi tehdä niin kuin ihan itse sitten hoitaa, mutta toki niin kuin pystyt sitä tapaturman ensikäynnin suorakorvauskorttia sieltä taskuturvasovelluksesta näyttämään siellä hoitolaitoksessa sitten, kun sinne hakeudut. Siis mä menen hulluksi vaan tässä jostain niin jatkuu tämmöisenä, että se on niin mitään tolkkua tässä tämän toiminnassa. Niin, ymmärrän kyllä. Tuleeko sulla jotain muuta mieleen, missä mä pystyisin tässä kohtaa olemaan avuksi, tai haluatko, että käydään tarkemmin tätä vielä läpi, vai käytiin tässä jo kaikki olennaisimmät, millä en vieläkään. Mä ymmärrän sen, että mun pitää jollakin tavalla niin hakea sitä, niin jollakin tavalla lähettää niitä maksusitoumuksia tai jotakin vastaavaa, mutta mä en ymmärrä sitä, että mä en vieläkään ymmärrä sitä, että miten se hoitoon pääsy tulee niin tapahtumaan. Mä menen Pihlajalinna, eli lähin Pihlajalinna taitaa olla jossain tuossa Pikkuhuopalahdessa, eikö niin? No siihen en osaa sanoa, sen pystyy varmaan itse tsekkaamaan. No joka tapauksessa, mutta siis jos mä menen sinne, niin jos mä menen nyt sinne sairaalaan, niin voinko mä mennä sinne vaan ilman, että mä oon varannut sinne niin mitään aikaa ja sanoa että niin mun vamman sinne infotiskin, että hei, että mulla on ranne taittunut 27. päivä maaliskuuta ja mä haluaisin nyt nähdä niin lääkärin ja mulla on vakuutus, mulla on vakuutus turvassa. Näytän mä sitten mun vakuutusnumero vai millä se etenee sitten se? Vai tän niinku suoravakuutuskortti? No niin nyt mä pystyn näkemään, mä en osannut äsken lukea vielä. Eli suorakorvaus, eli tää suorakorvauskortti tapaturman ensikäyntiin, eli tää vakuutusnumero mikä on tässä. Joo, juurikin näin, eli sitä pystyt näyttää siellä hoitolaitoksessa, niin sitten se lasku siitä sinun lääkärikäynnistä ohjautuukin tänne meille käsittelyyn. Joo, okei. Ja sitten kun mä oon käynyt siinä lääkärin käynnillä, niin sen jälkeen kun mä saan sen päätöksen siltä lääkäriltä, niin pitääkö mun ilmoittaa teille vai pystykö mä hoitamaan sen sairaalan kautta, että se sairaala ilmoittaa teille siitä, vai pitääkö mun itse kirjoittaa sitä vai miten se etenee siitä sitten? Joo, eli jos asioit esimerkiksi siellä Pihlajalinnassa, niin jos lääkäri sinulle siihen ranteeseen suosittelee sitä magneettitutkimusta, niin he pystyy välittämään meille sen maksusitoumuspyynnön, eli sun ei tarvitse itse olla sitä meille toimittamassa. Okei, selvä homma. Eli se onnistuu sitä kautta ja sitten se käsitellään täällä meillä. Siihen menee yleensä semmoinen muutama arkipäivä ja sitten saat siitä tiedon, kun se on tosiaan käsitelty. Ja sitten sen jälkeen, aivan niin justiinsa, mutta siis että sitten siinä vaiheessa kun se asia on niin käsittelyssä, niin mun ei tarvitse missään vaiheessa, niin voiko se tulla semmoinen tilanne, että mun pitää itse maksaa jossain vaiheessa niin jotakin, vai käsitelläänkö ne asiat sille, että se mun hoito ei jatku ennen kuin teiltä on tullut teiltä on tullut niin käsittely siitä, ennen kuin teiltä on tullut päätös siitä, että käytännössä jos mä menen nyt lääkärille ja sanon, että tarvitsee magneettikuvan, niin se ei mene sillä tavalla, että mun laitetaan magneettikuva, että maksan nyt se ja sitten ehkä teiltä tulee maksu, vai käsitelläänkö se ensin teidän päässä ja sen jälkeen mulle tulee tieto, että hei, nyt tuli tieto, että voit mennä tai et voi mennä. Ja sen jälkeen mä menen sinne magneettiin, sen jälkeen mä käyn vaikka magneetissa, niin sen magneetin jälkeen sitten tulee tieto, että miten se, niin siitä, että miten se... Niin kuin... Joo,
maksusitoumus siihen magneettitutkimukseen myönnetään, niin sitten se lasku ohjautuu suoraan tänne meille. Eli siinä maksusitoumuksen käsittelyn yhteydessä katsotaan myös se tutkimuksen korvattavuus. Joo. Selvä homma. Eli Pihlajalinna on sitä niin sairaala. Mun mielestä musta oli vähän turhaa niin tämä aika pitkä keskustelu niin aika yksinkertaisesta asiasta, tai omasta mielestäni ainakin, että 45 minuuttia. Ei nyt sinänsä siis, ei mua nyt haittaa, mutta tuntuu vähän niin turhauttavalta, että mä olisin omasta mielestäni, jos tää olisi mennä vähän niin kuin, että mä olisin voinut antaa mun ymmärtää tämän asian niin aika paljon niin yksinkertaisemminkin, että mun ei olisi tarvittanut ensinnäkään mennä niin hulluksi tuossa niin puheluaikana, ja niin ei olisi tarvittanut niin kaikkea, niin mun mielestä se olisi pitänyt riittää, että mä soitan, että hei, että mä oon kaatunut ja mulla on ranteessa. Mä selitin omasta mielestäni mun vaivat aika selvästi heti alussa ja sen niin ranteen tilanteen, että mikä sen ranteen tilanne, minkälaista hoitoa mä niin siihen toivoisin. Ja yritin saada siihen aika nopeata selvyyden siihen, että millä tavalla mun kannattaa enää hoitaa. Niin musta tuntuu käsittämätöntä, että me ollaan 46 minuuttia nyt juteltu niin tästä asiasta ja niin keskusteltu jostakin niin täysin turhasta niin hulluttelusta omasta mielestäni. Että mun mielestä tuo asia olisi voitu niin hoitaa aika paljon niin järkevämminkin. Joo, ja valitettavasti nämä tiedot, niin ei mun mielestä niin. Niin, että valitettavasti tänne tarvitaan nämä tietyt tiedot, että me päästään avaamaan se vahinkoilmoitus, niin sen takia jouduin niitä sulta vähän tarkentavia kysymyksiä kysymään, mutta tuleeko tässä kohtaa vielä jotain, missä mä voisin olla avuksi vai mennäänkö näillä tiedoilla eteenpäin? Niin, no kyllä mulle tuo tieto olisi riittänyt, kun se olisi sanonut se mulle suoraan niin 5 minuutissa, niin se olisi riittänyt mulle. Niin mä olisin sanonut suoraan, että, ja mä sanoinkin suoraan, mitä niin siinä niin tapahtuu. Mä sanoin suoraan, mitä niin tapahtuu, ja mä sanoin suoraan, minkälaista hoitoa mä luultavasti siihen niin tarvitsisin. Siinä meni 5 minuuttia, että tavallaan tuo kaikki muu hulluttelu oli täysin turhaa omasta mielestäni. Ja vei vaan niin sun työaikaa ja resursseja. Niin mun mielestä se ei hyödyttänyt ketään nyt tässä vaiheessa. Joo, no mutta hyvä, jos nyt sitten saatiin asiaa eteenpäin. Täällä tosiaan on vahinkoilmoitus valmiina ja tosiaan voit käyttää siitä tapaturma ensikäynnissä sitä taskuturvasovelluksen tapaturma ensikäynnin suorakorvauskorttia. Ja jos ei tässä kohtaa tule muuta kysyttävää mieleen, niin mä toivottelen sinne sulle mukavat päivänjatkot. Kuin myös. Kiitoksia, moi moi! Kiitos, moi!